Tervetuloa Tennisport TV:n pariin. Henri Kontinen ei olekaan ainoa suomalaistähti, joka matkustaa Ranskan avoimiin. Nimittäin 34-vuotias nokialainen tennislupaus Antti Teisala on myös matkalla Ranskaan. Terve Antti! No joo, on saanut olla terveenä. Tuossa keväällä oli pieni mieshenkilöflunssa, mutta se selätettiin nopeasti ja nyt terveystilanne on oikein mainio. Eli Antti, olet siis matkalla Ranskan avoimiin? No joo, joulukuussa otin jo lennot sinne ja laitoin silloin heti sitä sähköpostia ja kilpailujärjestäjälle, että olisin osallistumassa turnaukseen. Onko pariisilainen kilpajärjestäjä vahvistanut, että olet mukana turnauksessa? No se varmaan kertoo omaa kieltään, että sieltä ei ole tullut mitään viestiä, että en olisi mukana. Kertoisitko hieman omista vahvuuksistasi 34-vuotiaana tenniksen pelaajana? No varmaan tässä ei ole viisainta ihan kaikkia aseita paljastaa, mutta ehkä syöttö, forehand, backhand ja volley-pelaaminen on sellaisia elementtejä, joiden varaan mä pyrin pelini rakentaa. Ranskan avoimethan pelataan nimenomaan tällaisella massakentällä. Oletko huomioinut tämän valmistautumisessasi turnaukseen? No totta kai on pyrkinyt pelaamistani muokkaa ja myös tietysti niin kuin sitten fyysistä olemusta, että on koittanut hankkia lisää massaa tässä turnauksen alla. Ranskan avoimiinhan on kokoontunut koko maailman tenniskärki Roger Federeria lukuun ottamatta. Kuka on sinun unelmavastustajasi avauskierroksella, Antti? No ei mulla varsinaista unelmavastustajaa, mutta ehkä toivoisin, että pääsis kaaviossa eri puolille aivan maailman terävimmän kärjen kanssa, että saisi muutaman ottelun alle ennen sitä todellista tason mittaria. Niin, et ole vielä koskaan kohdellut esimerkiksi Rafael Nadalia tai Novak Djokovicia, vaikka olet harrastanut tennistä pitkään ja ollut esimerkiksi Nokian mestaruuskilpailujen ensimmäisellä kierroksella vuosikausia. No joo, en tiedä, onko siellä ihan tietoisesti vältelty vai eikö todella osunut sitten samoja tapahtumia kalenteriin, mutta että hieno päästä kohtaan ja mittaan sitten se taso, missä mennään ja miten oma pelityyli sopii sitten heitä vastaan. Kiitoksia Antti haastattelusta. Varmasti koko suomalainen urheilukansa on sun takana. Haluaisitko sä lähettää heille vielä terveisiä? No en oikeastaan, että kyllä mä keskityn omaan tekemiseen enkä lähde tuohon peliin mukaan ollenkaan.